Haukat! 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 Millä meiningillä ensimmäiseen peliin? No ei, mä oon tottunut häviämään. Sä laitat kumminkin Haukkapipon päähän ja ylpeinä kannat sitä, eikö niin? Erittäin. Haukka 1, Haukka 2. Näillä mennään. Ja voitto koti. Jes, Lepa hei. Saman tien uutta maalia putkee. Mikä meininki? Hyvä meininki. Hyvä meininki. Mitä kuvaile vähän maalin syntyy? No Kettu laittoi siihen keskelle, sit mä lähdin haastaa sitä ja näin, että siellä takakulmassa tilaa ja vedin sinne. Se oli selkeä linja takakulmaa. Kyllä. Ja sit mentiin. Jep. 3-2. Tappiolla jäätiin, eka 20 takana. Miltä peli näytti tolppien välistä? No spelet var ju nog ganska lite ojämnt. De hade nog mycket mer passningar. Bollen var nog mycket mer på vår. Vi försvarade nog mycket mer än vad de gjorde. Sista var ju lite störande, men annars var det nog... Deras målvakt var inte så mycket i, men annars var det helt okej ut. Mä en tajun mitään, mitä toi on selittynyt. Mut hyvä haastis. Tieltä upea kavennusmaali ylivoimalla, hei. Näkyi tänne asti se linja. Oliko selkeä, kun veto lähti, että nyt heiluu häkki? Oli kerran, kun pelattiin sinne päätyy. Mä näin, että se avautuu siitä. Ensi kerran mä kokeilin, että se meni sinne. Näin. Hei, mahtavaa. Tästä lähdetään. Meillä on 5 minuuttia aikaa. Nyt mennään, eikö niin? Nousuun mennään. Yes. Ensimmäinen peli takana. Pisteet jäi paikallisille. Mitkä tekijät vaikutti tähän tappioon? Kyllä mun päällimmäisenä ehkä mielessä on se, että enemmän vauhtia kuin järkeä. Että ensimmäiset höyryt tästä laivamatkaa ja uuden kaupungin Uppsala haltuotto niin sanotusti, että päästiin tänne parketeille ja sen jälkeen tuossa tosiaan niin ensimmäiset höyryt päästiin ulos ja nyt sitten oli aikamoista kohelustakin, että et sanotaan näin, että hyvin mallikkaat omia suorituksia, mutta vastapainona sitten niin ihan oikein mallikkaita blackoutteja sitten myös. Että... No, hur skiljer det finska spelstilen från den svenska? Ja, det är mycket mer fart och alltså hårdare närkampen, mycket mer kropp, alltså mer rakt på bara. Yeah. Vi vill spela mer boll. Det är mycket rakare på kasse. Bottonen. Millä teemalla illan peli? No ei muuta kuin swipataan oikealle ja siitä se lähtee. Mä oon sitä harrastanut tossa. Eikä me jokasta swipata. No ei jokasta. Johonkin linja pitää vetää. Näin jo. Joo, sillä teemalla tänään. Aika usein kuitenkin kannattaa swipata oikealle. Jenni, Ella, moi. Te pelasitte äsken. Joo, kyllä. Miten peli meni? No, olisi voinut mennä paremminkin. Olisi voinut tehdä pari maalia. Me tuhlailtiin maalipaikkoja, ne oli vähän nopeampi. Niin. Okay. Eli enemmän jalkaa vaan ensi peliin, niin se kääntyy teille, eikö niin? Joo, kyllä. Hei, loistavaa. Kiitos, tsemppi jatkoon. Jemi haukoille. Antakaa mulle ääntä, jätkät! Ollaanko me valmiita? Come on! Niin, Jami. Hei, aika pieneen kulmaan uskalsit vielä kumminkin vedon. Joo, no. Uskon, että pystyn laittamaan, mutta onneksi meni. Se on just näin, hei. Nyt on jo hyvin edellä, 4-1. Miltä tuntuu kentällä tällä hetkellä? Hyvin. Peli rulettaa. Ollaan vastaan niskan päällä. Paikkoja saada. Pitää vältää enemmän paikoista sisään. Just näin. Hei. Tsemppiä loppuun. Kiit. Mites penkki? Mitkä kutinat jäi? No kyllä tosiaan hyvä hallinta oli. Vähän lisää huolellisuutta ja pallon varmuutta ja syötöt kohdalleen. Niin mä uskon, että hyvä tästä tulee. Pitäis vaan hyvin syötöillä sahaa sisälle, niin sen mä uskon, että... Tää on siis meidän peli tänään. Tää on meidän peli. Yes. Hei. Kapteeni Paul Puntonen. Oliko selkeä maski vai päätit kokeilla niinku muuten vaan? En mä nähnyt oliko siinä maski, mutta joo, pääs kokeille kulmanvapari, älkääkö yksi siitä. Mä saanko tässä huivi? Totta kai. Yes, hyvä. Okei, nyt lähtee. Mä en yes. Ei, en mä pakota. No niin, hei. Nyt näitte. Pojat tosi toimissa tuossa. Miltä se näytti katsomassa? No hyvältä näytti. Oli ihan tasaväkinen peli ja tälleen. Ja... Niin pelikin näytti hyvältä. Joo, peli näytti pojatkin hyvä. B-poikien eka kansainvälinen voitto. Miltä se tuntuu?
No hyvältä se tuntuu, että ennen kaikkea se tuntui hyvältä, että me nostettiin tasoa ensimmäiseen pelin nähden. Että ensimmäisessä pelissä höyryyt päästeltiin, mutta nyt sitten tosiaan niin onnistumisen tuli ihan kivan laajalla rintamalla. Ja erikoistilainen pelaaminen toimii paremmin kuin aikaisemmin. Ylivoima onnistumisia tuli paljon siellä ja muutenkin niin pelissä paljon hyviä juttuja. Go, go! Go, go! Go, go!